noi Dunlopit ja niin kuin mä sanoin, niin ihan selvästi. Joo, ja ne kestää, vaikka niitä huuattaakin ja ihan eri pitoon. Joo. Ja se palan malli on sellainen, että se ei niinku lähde särkemään sitä kumia, että se kestää niinku se kumi semmosena tasaisena. Ajat sä muuten kummalla jalalla jarrutat? Oikealla mä jarrutan tällä, kun tää auto niin se veliauto ei sillä oikeastaan ole paljon väliä. Jos olisi toi laatikko, että saa käyttää ilman Kytkintä. kytkintä, niin sit se on aivan. Tarkoituksella, kato, lähteekö, niin tää ohjaa niin paljon huonommin tää rengas, että tää ei lähde kun toi toinen, niin sä kun pystyt kaasulla ihan hollaan vähän nostaa, niin se lähtee kääntymään tai sit, niin tää vie vaan suoraan, että se on niin paljon huonompi tää niin auto on ihan sama ja samanlaiset säädöt oli autossa, ei mitään eroa.